Kiitän, että tulin tähän ruusuristiesitelmätilaisuukseen. Suomen itsenäisyys ja kohtalon sodi on tämän esitelmän nimi. Ja minulla on alaotsikkona ollut tässä itselleni. Ja sitä kuulta kuuleminen, jonka juurella asunto. Ja täytyy ihan ensimmäiseksi todeta, että ei millään tavoin päiväpolitiikkaa tässä esitelmässä tietenkään puutu. Vaikka olen vakuuttunut, että kaikki todellinen henkinen pyrkimys vaikuttaa myös jollain aikavälillä siihen. Ja kuten tiedetään, Ervasti aikoinaan totesi, että mitä tapahtuu Pienoskoossa, Ruusuristissa, tapahtuu myös Suomessa. Tätä lausetta on ymmärretty väärin ja ajateltu niin kuin, että Ruusuristi jollain tavoin mullistelisi mahtavuudellaan. Mutta toisaalta voidaan nähdä, että Ervastin aikana tilanne oli toinen kuin nyt. Ervasti oli Helsingin kirjastojen luettu kirjailija ja Ruusuristin jäsenmäärä oli erittäin runsaslukuinen. Ja kilpailijoita ei juuri sillä saada ollut, kuten tänä päivänä, jolloin kaikkien henkisten virtausten ja liikkeiden yhteiset ponnistukset ja miksei myös virheet näkyvät tavalla tai toisella Suomessa. Tämä esitelmän nimi tulee erästä Pekka Ervastin pitämästä esitelmästä tai sen nimestä Suomen itsenäisyys ja kohtalon käsi, joka on pidetty 11.12.1927. Eli silloin, kun Suomi itsenäisenä valtiona täytti 10 vuotta. Laitoin esitelmäni otsikkoon kädentilalta sormen, koska en pysty Ervastin tapaa koko kädellä antamaan, vaan voin vain sormella osoittaa joihinkin viisana pitämieni henkilöiden tutkimuksiin, ja niistä tietysti jo mainittu Pekka Ervas päällimmäisenä, mutta myös jossain määrin Suomen kirjallisuuden historiasta ja joihinkin tuntemieni tietäjiin, joihin myös luen edesmenneen Tapio Kaitaan. Nimi kohtalon sormi viittaa tietysti myös karmaan ja käsittää näin ollen menneisyyden, nykyhetken ja tulevaisuuden. Kirjallisuutta, mistä ehkä parhaiten pystyy tutkimaan menneisyyttä, on suomen kielen osalta pidetty nuorena ja aloittelevana toisten sivistyskansojen kirjallisuuden rinnalla. Mutta vanha oppikirjani Suomen kirjallisuuden historia, Alila Heikkilä Kauppinen, kertoo jo suhteellisen vanhasta kirjallisuudesta. Siinä esitetään, että syvemmin asiaa tutkiessaan jokainen huomaa tuon tavanomaisen käsityksen erheellisyyden. Painettu suomen kielen kirjallisuus on jo yli 400 vuotta vanhaa, sillä se pääsi hyvin enteen alkuun 1540-luvulla, suunnilleen samoihin aikoihin kuin muidenkin Pohjoismaiden vastaava kirjallisuus. Ja kun mukaan otetaan runsas kansanrunous, tulee kirjallisuutemme iäksi vähintäänkin 1000 vuotta. Suomenkielinen kirjallisuus kohoaa siis ikää mittapuulla käyttäen maailman vanhimpien nykyään elävien sivistyskansojen kirjallisuuden rinnalla. Näin siis virallinen kirjallisuuden historia. Tuossa Merimiehen kadun toisella puolella oli aikoinaan Kirjokansi-niminen kirjakauppa ja kahvila. Johdin sen toimintaa jonkin aikaa ja pidimme 15.12.1992 kirjan julkistamistilaisuuden, jossa julkistettiin Tapio Kaitaaren kirja Me suomalaiset. Tilaisuus oli kohottava ja lämminhenkinen. Tuo kirjan takakannen teksti kertoo, että Tapio Kaitaharju luo uudenlaisen kuvan suomalaisten alkuperäistä, esihistoriasta ja merkityksestä Euroopan myöhemmille kulttuureille. Perustana on käytetty muun muassa eräiden viime vuosisadalla vaikuttaneiden ei-suomalaisten tiedemiesten tutkimuksia. Tämän mukaan mulla on tämän näköinen kirja, on tänne suomalaiset kustantajalta. Tämä on kyllä loppunut, kyselin sitä. Mutta hän sanoi, että hän oli myynyt Ultralehdelle kaikki viimeiset kirjat tätä kappaletta. Meilläkin oli varastossa aikanaan, mutta on mennyt. No, Kaitaharju kirjoittaa, että menneisyyden viime vaiheessa kehittyneen kalevalaisen kulttuurin juuret ulottuvat 5000 vuoden taakse.
Sieltä on peräisin suomalaisten kansallinen voima, joka oikein ymmärrettynä on myös nykysuomalaisten käytettävissä. Näin siis Haikalari. Ja tämä näkemys vie jo suomalaiset nykyisen sivistyskansojen edelle. Kaitaharju on myös käsitellyt lähdeaineistoja harrastelijakirjatutkijoita Ilmari Virkkalaa ja Vihtori Jussilaa, joista edellisen kirjan nimeltä Suomalaiset Euroopan vanhin sivistyskansa nimellä. Ja vielä eräs suomalainen, niiden ei-suomalaisten lisäksi, on, mitä tässä kirjassa käsitellään, on Yrjö Sakari, Yrjö Koskinen. Kaitaharjun yksi tutkimustapa on ollut myös se, että on elämän lainalaisuuden mukaan muinainen toiminta on olemassa ja tavoitettavissa edelleen olemassa olevina energioina. On löydettävä se taajuus, missä ne vanhat tapahtumat ovat edelleen. Venekirveskansa, mistä Kaitaharju puhuu myöskin tällä nimellä. Kerrotaan tuollaisesta venekirveskansasta, jonka ensimmäinen nousun aika alkoi reilut 5000 vuotta sitten, toinen 750 ennen ajatuskumme alkua ja kolmas tämän ajatuskumme alkamisen paikkeilla. Tästä venekirveskansasta on kaksi näkemystä. Toinen tällainen niin sanottu uusi virallinen tutkimus sanoo, että on kyse indoeurooppalaisista paimenolaisista. Ja vanhempi tutkimus sanoo, että se on ollut suomalainen kantakansa. Tämä venekirves tai vasarakirves kansasta kirjoitti tutkija Matti Huuri. Myöhäiskampakeramiikan aikana ilmestyy Suomen mantereellekin aineistoa, joka täydellisesti poikkeaa kaikista aikaisemmasta. Tunnusmerkillisiä esineitä ovat huolellisesti valmistetut reijälliset vasarakirveet, joiden nimitys johtuu vasarankaisesta hamarasta. Muodon perusteella niitä sanotaan myös venekirveiksi tai veneenmuotoisiksi vasarakirveiksi. Ja tasapohjaiset kampakeramiset, paljon pienemmät ja hiukan koristelumme saviastiat, siis kertoo myös tästä kansasta. Kysymyksessä on selvästi uusi kulttuuri, sen asuinpaikkojen valinta ja hautaustavat poikkeavat aikaisemmista. Ja samoihin aikoihin voi vastaavanlaisen kulttuuriainekset todeta levinneen laajalle koko Euroopassa. Lännessä sen alue ulottui Reinille, etelässä todella tiedolle, Puola ja Itä-Baltia liittyivät siihen. Idässä se käsitti alueen Neperin keskijuoksulta Volkan latkoille ja Volkan varre aina suureen mutkaan saakka. Pohjoisessa se ulottui Suomen lounasosiin, Keski-Ruotsiin sekä Norjan rannikolle Trondheimin seudulle asti. Vanhimmassa vaiheessa kulttuuri tällä laajalla alueella oli varsin yhtenäinen, mutta ajan mittaan erot sen piirissä kasvoivat. Näin siis tuo tutkija. Pekka Ervas kirjoittaa myös, kuinka nykyiset suomalaiset polveutuivat Keski-Euroopassa vaikuttaneista kulttuurista, joka oli erittäin henkistä, eikä siitä ole juurikaan muistomerkkejä, eikä esimerkiksi temppeleitä jäänyt jälkipolville. Kaitaharju kuvaa, kuinka silloiset suomalaiset saivat hyvin korkeaa energiaa, jota on vieläkin käytettävissä. Ervas pitää jo Kalevalaa todistajana siitä, että suomalaisilla on ollut tietoinen yhteys salaiseen veljeskuntaan vanhojen mysteerien. Tuo vanha osa historiaa ja varsinkin suomalaisten historiaa on vähemmän tutkittu ja tunnustettu. On sillä kuitenkin ollut ja on edelleen joku merkitys myöhempiin aikoihin. Suomeen alkoi syntyä suurmiehiä. Kaikille kouluopetuksesta tuttu nimi on Mikael Aksepola, joka syntyi maanviljelijän perheeseen Pernajan pitäjässä 510 tienoilla. Hän kävi koulun Viipurissa ja siirtyi opettajansa mukaan Turkuun, jossa hän tutustui Pietari Särkilahden saarnojen kautta Lutherinoppiin ja tuli sen kannattajaksi. 1536 hän pääsi jatkamaan opintojaan Wittenbergiin Lutherin ja Melkotin johdolla. Myöhemmin hän palasi Turkuun, jossa jatkoi aloittamiaan kirjallisia töitä. Ja 1554 hänestä tuli Turun hiippakunnan piispa ja hän kuoli 1557
paluumatkalla Moskovan rauhanneuvottelusta ja hänet haudattiin Viipurin tuomiokirkkoon. Voidaan ajatella tietysti, että suomen kielikin on itse asiassa Lutherin syytä, koska sieltähän Agricola sai ikään kuin tämän sytykkeen tai virikkeen ruveta tutkimaan tarvetta kääntämään suomen kielelle. No Agricola loi suomen kielen, teki paljon käännöstyötä ja joutui hankkimaan rahoitukset painatukseen ja jopa valvomaan niitä Tukholmassa. Hän sai aikaan kymmenkunta teosta, yhteensä 2400 sivua. Aapinen oli keskeinen kielen kannalta, mutta myös monet uskonnolliset Jeesuksen elämää ja uutteistimet ja käsittelevät teokset olivat tärkeillä sijalla. Tietysti tuli myöhemmin hänen työnsä jatkajia. Suomen kielen asema alkoi vahvistua ja suomalaisuuden aate syntyi. Elias Lönnrot, eli 1802-1884, keräsi kansantuloja ja kokosi Kalevaan ja uudisti suomen kielen. Lönnrot kirjoittaa Turun yliopistoon 1822 samalla viikolla kuin Runeberg ja Snell. Ja vaikka Runeberg ja myös Topelius kirjoittikin ruotsin kielellä, oli se hengeltään täysin suomalaista. Aleksis Kivi syntyi 10.10.1834, Minna Kant 1844, Juhani Aho 1861. Aho kirjoitti muun muassa kirjan Kevät ja takatalvi, joka kuvaa tuon kansallisen heräämisen aikaa, ja siinä esiintyvät nuo Suomen kirjallisuuden suurmiehet. Kun vielä lisätään muutama nimi, kuten Arvi Jäänekö, Eino Leino, saadaan aikaan se luettelo, josta voi sanoa, että he olivat väitämöisen opetuslapsia, niin kuin Pekka Elossa sanoo. Ja tähän tietysti voi vielä lisätä Aksel Kalevala, Saara Sibeliuksen, joka musiikkia juuri puhuttiin, ja oli itse asiassa minun toivomukseni, että olisi tätä. Ja varmaan vielä tähän sitten täytyy tietysti lisätä Pekka Elossa. Olen kuullut, että on ihmetelty, miten on syntynyt niin paljon suurmiehiä samaan kansaan ja niin samaan aikaan. Mutta näin piti olla, että syntyi uusi suomalainen sivistys, jolla on menneisyys ja se hetki, josta voitiin rakentaa uusi tulevaisuus, itsenäinen Suomi, jolla on oma tehtävänsä kansojen joukossa. Sanotaan, että Aleksanteri ensimmäinen lausui Suomesta sanat, minä tahdon nostaa tämän kansan Euroopan kansojen joukkoon. Ja Suomi nousi kansakuntien joukkoon. Suomen kansallishenki rupesi kertymään. Nuo suuret auttajasijoitus, kuten heistä Pekka Ervas nimitti, kaivoivat kuin aarteita Suomen kansan sydämestä. J.V. Snellman herätti suomalaisuuden hengen, Runeberg ja Topelius loivat isänmaan. Suomen kansa alkoi tuntea itsensä omaksi kansanaan, ja niin Kalevala kuin muukin kansakunnallus herätti sisäisiä muistoja menneisyydestä. Vaikka meidän menneisyytemme onkin vielä tuntematon, ilmeni kansakunnallisessamme se, että isä isämme olivat olleet tekemisissä todellisten pystyöiden kanssa ja tunteneet korkeat henkisen elämän ilmauksen. Teosofi tuomasivat Kalevalasta, että siinä ilmeni sama aikaanviisaus kuin muissakin pyhissä kirjoissa. Kun muisto tästä heräsi uudelleen, niin suomalaiset tuntivat itsensä kansaksi, joka rakasti kieltään, maataan ja tunsi itsensä yhdeksi heimoksi. Tätä on pidetty todisteena siitä, että meillä oli kansallisteema, suojelusenkeli, joka odotti jotain kansalta, että se tekisi vielä jotain historian näyttämällä. Herää kysymys, onko Suomen kansalla ja Suomen teemalla jokin tehtävä. Tämä tehtävä voi nähdä myös siinä, että tänne syntyy paljon sellaisia sieluja, jotka olivat sisäistäneet sen tehtävän. Pekka Ervas esittääkin, että tänne syntyy sellaisia sieluja, jotka olivat eläneet ja hakeneet kokemusta muualta. Kuka Italiasta, Ranskasta, Saksasta, Intiasta tai Kiinasta.
ja olivat täynnä elämänvoimaa, toivat kuin vanhojen suomalaisten joukkoon uutta virtaa. Ne olivat kuitenkin vanhoja suomalaisia, jotka elivät muualla silloin, kun Suomessa eli vähemmän kehittyneitä sieluja. Nämä olivat tietysti sitoutuneet samaan tehtävään kuin Suomen kansansaatio. Näitä sieluja alkoi jälleen syntyä Suomeen. No mikä on Suomen tehtävä? Tämä on mielenkiintoinen kysymys, että onko Suomella jokin erikoistehtävä, joka mahdollisesti poikkeaa muiden Euroopan kansojen kohtalosta. Pekka Järvisaara esittää, että Suomen kansan tehtävä on olla Euroopan omanlaatuisena. Aikamoinen tehtävä. Kuten olemme oppineet, on ihmisen omantunnon ääni niin sanottu korkeamman minen ääni, joka tulee henkemme kautta ikään kuin Kristuksen ääntä. Miten joku kansa voisi asettua tällaiseen asemaan? Pystyykö se edes vähäisessä määrin tuomaan jotain opetusta, joka on muuta kuin puhtaasti itsekästä? Mielestäni joitain merkkiä tästä voimme nähdä, mutta niistä en ehkä tässä yhteydessä, tai ei ole mahdollista nyt, ei aika riitä. Vanha suomalainen sanonta kuitenkin sanoo, että kuka sen kissan hänen pöydälle nostaa, ettei kissa itse. Eli meidän on itse syvennyttävä näihin kansamme vaiheisiin ja nostettava ne ikään kuin pöydälle. Mutta tutkikaamme, mitä Pekka Ervas kertoo Suomen kansallishaltijasta ja sen tehtävästä. Hän kuvaa Deevaa autuuden julistuksella Matteuksen evankeliumin 5. luvun mukaan. Autuat ovat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuat ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Autuat ovat siveät, sillä he saavat pelkän vaan. Autuat ovat ne, jotka isoavat ja janoavat vansuudeksi kautta, sillä heitä ravitaan. Nämä siis kuvaavat Suomen Deevan luonnetta. Nämä myös sitten jossain määrin kuvaavat kansamme luonnetta. Hengessään köyhät tarkoittaa tietysti nöyryyttä ja tiedonhalua. Ehkä se näkyy kirjastoina, kansanopistoina, että Suomi on ollut kärjessä Euroopan kansojen lukutaidossa. Suomi on sillä tavoin sivistynyt, että meillä luetaan paljon riippumatta koulutustasosta. On siis olemassa jonkinlaista tiedonjanoa. Autuat ovat murheelliset. Tästä Pekka Ervas kirjoittaa, että meidän teemamme on ottanut päällensä pitkän kärsimyksen ja kärsivällisyyden historian. Hänen elämänsä on ollut sisäistä laatua, ei ole mitään persoonallista saavutusta kansan välityksellä, vaan on vapaaehtoisesti pukeutunut suruvarsoon ja odottaa kärsivällisesti, mutta sisäisesti hän riemuitsee näkemyksistänsä, joita hänellä on. Monen vuosisadan aikana on hänen elämänsä ollut ulkonaisesti murheellinen, mutta sisässään kärsivällisesti ja riemukasta tietäessään, että hän on saa lohdun. Ja tämä on selvästi kansan piirre. Soittomme ja laulumme on suruista tehty, niin kuin sanotaan. Autuvat ovat siveet, sillä he saavat peliä maan. Sana siveä oli alkujaan tarkoittanut hiljaiset sävyissä, he perivät maan. Teemamme on tällainen, eikä usko väkivallan voimaan, vaan odotukseen ja kärsivällisyyteen. Kyllähän ajattelevat ihmiset ymmärtävät, että väkivalta ei ole oikea ratkaisu. Väkivalta voi hetkellisesti saada jotain, mutta väkivallan kierre jatkuu. Väkivallalla saavutetusta voitosta jää kytemään uusi väkivallan alkusiemen. Tälläkin hetkellä maailmalla uhotaan ja puidaan nyrkkiä. Tällöin tarvitaan rauhanneuvottelijoita. Autuaita ovat ainoastaan ne, jotka uskovat hengen voimaan, eivätkä luota väkivaltaan. Kalevalassa ja kansanrunoudessamme ilmenee, kuinka on kunnioitettu tietäjiä, laulajia, niitä, joilla on hengen voimaa. Vaikka Pekka Ervastin haave asettumasta Suomesta ei ole ainakaan vielä toteutunut, on kuitenkin jonkinlainen kansamme piirre, rauhanomaisuus ja neuvotteluratkaisu.
Sitten tuo viimeinen autueita ovat ne, jotka isoa ja janoa vanhurskautta, sillä heidät ravittamaan. Verrasti mukaan meidän kansallisteemallamme on kaipaus oikeuteen ja vielä syvemmällä, että veljeys vallitsisi, niin kuin se suuren elämän lakina tulisi vallita niin luonnossa kuin näkymättömissä maailmoissa, kuten se vallitsee korkeissa hengenmaailmoissa. Vaikka näemme ympärillämme epäveljeyttä, on meillä kuitenkin yleismaailmallisesti ottaen veljeys jossain määrin näkyvää, siis niin kuin Suomessa. Meillä on kuitenkin pyritään pitämään huolta kaikista ihmisistä ja eläimistäkin. Erot ihmisten eri tasojen välillä eivät ole niin räikeitä kuin jossain muualla. Erään sivistystason mittana itse olen pitänyt sitä, että meillä on olemassa esimerkiksi kehitysvammaisille ja muille tämmöisille ryhmille omat koulunsa, joille heille annetaan erikoisopetusta. Heistä siis huolehditaan. Tällaisia piirteitä ja ominaisuuksia on tehty kansallishaltijastamme ja sen heijastuvia kansassamme. Voisi tietysti sanoa, että meidän tehtävämme suomalaisena on tuoda tuota viisautta, mikä on esimerkiksi noissa autioiden julistuksissa ja mitä kansallishaltijamme meille inspiroivat. Tässä otan lainauksen Ernestilla. Jos tahtoisimme vähääkään profetoida, voisimme sanoa, kansamme on tällä hetkellä sielullisesti ja henkisesti siinä tilassa, että se odottaa pelastajansa. Se odottaa teosofista maailmankatsomusta, joka päästäisi sen alemmasta itsestään. Jo alkavat ihmiset ymmärtää, että Suomen kansalla on kulttuuritehtävä edessään, että tämä on henkistä laatua, kauniimpaa laatua kuin aineellinen kulttuuri, mutta vaikeampaa ja korkeampaa. Meidän kansamme vain odottaa sitä maailmankatsomusta, joka pelastaisi sen ristiriitaisten intoimen pimeydestä, voittaisi sen ymmärryksen ja loisi valon sen jälkeen, niin että se voisi uskoa tuohon korkeampaan elämäntehtävään, minkä se sisimmässään itsessään aavistaa. Käsitteestä kansan sielu. Teosofiassa puhutaan aurasta, joka on jonkinlainen henkinen ilmapiiri tai loiste, kuten sanotaan. Jokaisella ihmisellä on tällainen aura, jossa hän elää. Herkkä ihminen voi aistia toisen auran. Kansalla on myös oma kansallisauransa. Sen kansan aura, henkinen ilmapiiri, joka ilmentää sen kansansielun luonnetta ja vaiheita. Tämän me huomaamme, kun matkustamme eri maissa. Niissä on erilainen ilmapiiri. Kansansielu ei ole pelkästään kansan yksilöiden synnyttämä, vaan siinä on muutakin. Tieteilijän mukaan kansansielu on kuten ihmisenkin sielu, Jumalan syntyminen. Muinaiset kansat uskoivat, että ihmiskunta ja lähinnä heidän oma kansansa oli elänyt oman lapsuusaikansa, viattomuudessa, oman paratiisiaikansa onnessa. Heidän omat sankarinsa ja tieteensä liikkuivat ihmisten keskellä. Ensimmäiset ihmiset olivat syntyneet yliluonnollisella tavalla ja heitä palvottiin esi-isien henkiä. Suurimmat sankarit syntyivät yliluonnollisella tavalla, niin kuin neitseessä syntyminen. Aivan kuten Väinämöinenkin, Suomen suuri kansallissankari, syntyi ilman ihmistä, joka tuli tuulen henkäyksessä raskaaksi. Tämä taivaallinen syntymä kuvaa Suomen kansan uskoa oman sielunsa jumalalliseen alkuperään. Me uskomme henkimaailmaan ja sen asukkaisiin, ja myös, että kansassa on jotakin ylhäältä. Että kansan sielu ei ole pelkästään kansallisaura, vaan sekin on syntyjä jostain korkeammasta henkilöstä. Tästä otan myös suoraan lainauksen Ernestiltä, koska tämä on minusta niin hienosti esitetty. Mikä on Suomen kansan sisin olemus, kansan sielun jumalainen sisältö? Se on suomalaisuuden idea eli aate, jonka tarkoituksena on suomalaisella tavalla kirkastaa Jumalan totuus. Jumala
salaisesta lähteestä pulppuaa elämän kirkas vesi, ja kansojen sielut ovat astiat, joihin vesi virtaa. Ne kantavat ne kanavat, joita pitkin elämän virta maailmaa juoksee. Suomalaisuus on se porras, jota pitkin Suomen kansan on noustava elämän lähteelle. Jumala luo. Jos opimme tuntemaan Suomen kansan sisimmän hengen, silloin samalla juomme sitä totuuden elämää vettä, joka sammuttaa koko ihmiskunnan jalon. Aika mahtavia sanoja. Ja voisi sanoa niin tosiaan. Kuten ihmisen sielu ei ole mikään epämääräinen idea, vaan selkeä minätajunta. Samoin kansansielullakin on oma minätajunta, johon sen jumalallinen aate personoitiin. Se on ylhäältä tullut, aivan kuten ihmisetkin. Mutta kansan minuudella ei ole näkyvää yksilöllistä ruumista, vaan sen näkymätön ruumis on kansallisaura. Kansansielu on kansan minätajunnan käyttöväline. Kansansielu on joukkosielu ja kansan minuus eräällä tavalla kollektiivinen minuus, joka elää miljoonien yksilöiden kautta ja välityksellä. Tuo mahtava olento on enkeli, suojelusenkeli, josta Eerosta muodostuttua 1930 vuoden kansallishaltio. Sitten vähän väitämisestä. Muistan, kuinka nuoruudessani näin merkillisen luulen. Olin silloin jo liittynyt Ruusuristiin ja lukenut lähes kaikki Pekka Eerostin kirjat. Laalatskia ja joitain muitakin teosuhteja kirjoja. Tuossa unessa istuimme piirissä joidenkin ihmisten kanssa jossain metsäaukiolla. Siinä oli ehkä noin 12 henkeä. Olimme syvässä mietiskelytilassa ja odotimme väenämöisen tuloa tai paluuta. Kun heräsin tuosta unesta, tuntui se hyvin todelliselta ja oli jonkinlaisessa onnessa, ehkäpä autuuden tilassa. Se ihmetteli sitä ja se syöpyi mieleeni niin, että muistan sen hyvin vieläkin 40 vuoden jälkeen. En siihen sen enempää kiinnittänyt huomiota silloin. Vasta kun seuraavassa Ruusuristin vuosikokouksessa Ruusuristin silloinen johtaja Uuno Pore kertoi jonkin puheen päätteeksi nimellä eräs unikuva tuon saman unen, jonka olin nähnyt. Silloin olin aivan hällikäytämätön. No nyt kun olen enemmän ymmärtänyt ja tajunnut, että ei siinä mitään sen kummempaa ollut kuin se, että liittyessäni Ruusuristiin ja etsiessäni totuutta olen omalla pienellä saarallani ollut rokoilemassa ja mietiskelemässä Väinämöis viisauden esille tuloa, samoin kuin muutkin ruusuristiläiset. Mutta menkäämme Väinämöisen tarinaan, kuten Pekka Eerost kuvasi kirjassaan Uudesti syntyvä suuri. Väinämöinen on ollut jälleen syntyneen Suomen suvun eri vaiheissa. Kalevalan ainotarossa tulee ilmi, kuinka Väinämöinen oli jo viisas tietäjä atlantilaisen ajan viimeisellä kaudella, jolloin uusi arjalainen rotu oli syntynyt ja sen sielulliset ominaisuudet alkoivat jo ilmetä. Tätä on sanottu sukumme alkutilaksi. Tämä tunnusmerkkinä on, että Suomen suku niin sielullisesti kuin fyysisesti elää neljännen ja viidennen kulttuurikauden keskivaiheella. Se ei enää kuulu atlantilaiseen rotuun, mutta ei vielä eurooppalaisenkaan. Väinämöinen on yksilö, joka on ollut ammoisista ajoista lähtien mukana Suomen suvun vaiheessa. Hänen inkarnaationsa on sattunut uraalisena ja suomalais-ukrilaisena, perkolaisena, volkalaisena ja kantasuomalaisena aikakautena. Kalevalassa on viittauksia eri inkarnaatioihin, mutta tainamme etenee kantasuomalaisen aikakautena. Tuolloin tapahtui Väinämöisen sielussa suuri tapahtuma, uudesti syntyminen, jolla on ollut suuri merkitys Suomen suvun historiassa. Tämä tapahtui Buddhan kuoleman ja Kristuksen syntymän välisenä aikana, siis ennen ajatuskunnan alkua. Kun tietäjä syntyy ottaakseen viimeisiä vihkimyksiä, ei hänen elämänsä ole enää tavallista arkipäiväistä elämää. Väinämöisellä tämä ruumistus jakautuu kahteen jaksoon, jota jakoi suuri sisäinen herääminen ja
siitä seuraava päätös. Ensimmäisen jakson muodosti hänen vaellusvuodet ja toisen hänen opetuskausi. Vaikka vanha väijöinen tietäjä iän ikuinen oli tiensä ajaja, matkojensa mittelijä noilla Väinölän ahoilla Kalevalan kankailla. Hänen matkansa eivät rajoittuneet pelkästään Kalevalan kankailla, vaan ne veivät myös vieraille maille, joissa jo koti-ikävääkin koettiin. Pahempi omalla maalla Metonenkin virsunalla kuin maalla vieraalla, kultamantesta Metonen. Länsi-Euroopassa Väinölän tutustui Wotan palvontaan ja kelttiläiseen pappisviisauteen ja sen saamenoon. Idässä Mustanmeren rantavalla hän tutustui polkkismysteerioihin ja sai sisäistä tietoa Buddhasta ja Buddhan opista. Kreikassa matkatessaan hän otti osaa orfilaisiin mysteereihin. Väinämöisen kehitykselle on tärkeitä ne okkultiset kokemukset, joita hän matkoillaan teki. Vaikka hän entuudestaan tunsi monet henkiolennot, niin tapasi hän nyt loistavia ääryolentoja, jotka johtivat kansallishaltioina suurten joukkojen elämää. Tämä herätti uusia mietteitä Väinämöisessä ja hän arveli löytävänsä vastauksen druidien ja kolkkien ruhtilasmysteereitä. Ja näin Väinämöinen itsekseen mietiskeli. Minun heimoni on elänyt läpi vuosituhansia. Se on nähnyt monen sivistyskauden nousevan ja laskevan. Kerran se oli saavuttanut korkean kulttuurin ja ulotti avarat rajansa auringon noususta sen laskuun. Rikas oli perhe, kuuluisa ja mahtava. Silloin heimollani oli ylevä haltijakin johtajana, mutta mennyt on aika, kadonnut kansa kumea. Aurinko on meiltä ryöstetty, iloton elämä Kalevalan kankailla, vaan miksi jätti haltia kansansa, eikö kerron enää heimonia hänelle. Ja Väinämöinen näki syyn vanhan sivistyksen häviämiseen. Eivät urot enää kyllin hartaasti etsineet syntyjä syviä, eikä naiset kasvattaneet nuorisoa kyllin ryhdikkäästi. Urosten mieli kääntyi vaallisiin ja naiset heittäytyivät nuorten huvitteluun. Ei ollut isänvalta ystävää eikä kansalla kunnon rakastajaa. Eikö siis ollut mitään keinoa voittaa onni takaisin? Väinämöinen tuumasi ja keksi keino. Kansani on elinvoimainen, tuhansia vuosia heimoni vielä voi elää. Ei se saa hävitä elämän näyttämöltä jälkeä jättämättä. Vielä se tulee jotakin luoda. Sitä varten tarvitaan vain joitakuita uskollisia sieluja, jotka sen kehitystä tahtovat valvoa ja ottaa eteenpäin. On niitä urhoja nytkin, on tietäjiä, on taitajia minunkin heimon keskuudessa. Enkä minä ensimmäisenä tohtu antautua kansani palvelemaan. Enkä minä mysteeriössä ole nähnyt, kuinka ruhtilaita ja johtajia luodaan. Enkä minä voisi kutsua takaisin kansani haltijaa. Näin haaveili Väinämöinen Suomen tulevaisuudessa. Väinämöinen näki oman menneisyytensä johonkin aikaisempaan inkarnaatioon, uraaliseen aikaan, jolloin hänen suku oli vielä yhtäläinen ja hän oli mahtavan ruhtilaan poika ja hänellä oli 11 veljeä. Kuoleman lähestyessä tuo ruhtilas jakoi maansa pojilleen ja vakuutti heitä viisaudella johtamaan maata ja yhä uudelleen ja uudelleen syntymään kansansa keskuudessa. Väinämöinen tällöin ymmärsi, että tuli valita 12 uskollisen joukko ja opettaa heille kaikki se tieto, minkä hän oli matkoillaan oppinut. Näissä hän käytti Mustanmeren ruhtinasmysteeriota mallina. Koska silloin ei voinut ottaa vihkimyksiä päivätajunnassa, ne oli otettava toisella tasolla. Väinämöinen sai vihkimyksensä noiden 12 läsnä. Väinämöinen inkarnoitui vielä muutamia kertoja valmistuakseen mestarin ihmikkyykseen ja viimeisessä ruumistuksessaan johti joukkonsa Suomenniemelle ja poistuessaan hän jätti lupauksen palata. Ja tästä Ervasti kirjoittaa, että mutta entisestä ihmisestä Väinämöisestä
tuli korkea ja ihana enkeli olemaan. Vähelmöiden teemaksi vihkiytyneenä joutui kosketukseen Kristuksen jumalaisen persoonallisuuden kanssa. Ja omaksuen Kristuksen kokonaan otti hän oppinsa vastaan työnsä ohjenuoraksi. Vähelmöiden ajan täyttyessä laskeutui taivaisesta kodistaan ja otti asuntonsa Suomen kansallisauraan, yhtyi Suomen kansan sieluun, sen kansan, jota hän ihmisenä oli yli kaiken rakastanut, ja jota hän nyt Jumalana tahtoi palvella ja auttaa. Näin Pekka Ervasta. Vähelmöisenä on myös ennustus tulevaisuudesta, joka jäänee omaksi aiheekseen sen aika näyttää. Suunnitella tulevaisuutta varten ovat olemassa, mutta kaikki riippuu nykyhetkestä. Kohtalon sormi osoittaa kartan toimintaan. Nyt on otollinen hetki, niin kuin sanotaan. Ja lopuksi vielä toistan tuon alun alaotsikon. Sitä kuusta kuuleminen, jonka juurella.